No niin, katsauksen paikka. Joskus maastopyöräily on tämmöstä säiden armoilla olemista ja tällä kertaa nyt sitten tultiin tämmöstä 12% nousua 3 kilometriä ja ruvetaan etsiä reittiä, mistä päästäis tonne kotilaaksoon. Maisemat on kyllä kohillaan. Kysytään Jussilta vähän mielipiteitä. Sieltä Jussi tulee. Mitkä on mietteet? Äsken vein taju lähtee, mutta otin kypärän pois, niin helpotti. Joo. Sanoisin, että ehkä tuo Leatin panssari ja tommonen umpilainen hattu päässä, niin hyvin pitää lämpöä. No, ei muuta kuin näihin tunnelmiin. Pojat jatkaa tästä reitin etsimistä kotiin. Kettu kuittaa.